Voidaan katsoa aarrearkkoa, jos seuraavaan loppuun ei tuu täyteen, niin voidaan sitten katsoa. No niin, sulla on hyvä. Toi tikkari on siinä ja siinä. Toi on mun mielestä enemmän joulunen toi hakku, mun mielestä. Ehkä. Mutta backblingi ja toi skini on todella hyvät. Ja aika tommoset naiselliset suoraan sanottuna. No niin, sieltä tulee hula-hula nainen. Ai ai, nyt on hyvä, nyt on hyvä. Eli sama backblingi kuin mulla, eli toi ukulele. Ja sitten tää skini on mikä liemästä ja mistä tää on. Todella kesäinen, todella kesäinen. Ja hakku on hyvin ajateltu hakku. Toi oli joskus, kun toi oli alun perin vielä. Toi oli ekoja hakku, mitä tuli Item Shopiin koskaan myyntiin. Toi oli joskus todella harvinainen. Todella hyvä, todella hyvä. Flamingo hakku. Tai siis Factory-mielipide vielä hetki. Joo, voi mennä jatkoon. Ihan hyvästä. Joo. Sori, mä vähän pimpeli pompeli. Tässä ei niinku kesän häivähdystäkään millään tasolla. Ei millään tasolla. Todii! Katotaas. Elikkäs tää näyttää joltain sukeltajaskiniltä. En mä tiedä oikein miltä tää näyttää. Mä en ihan varma, onks tää niinku avaruusihminen vai sukeltaja. Ukulele backblingi sopisi ja jollain tavalla. Toi hakku ei sovi yhtään millään tavalla tohon kesäteemään. Mitäs mä tää Factorio? No ei, ei kyllä. Tää on tommonen synkän värinen. Niin, no. Tää on samanlainen kuin äsken. Jep, tää on ihan sama paitsi, että eri backblingi, niin. Mutta onks täällä edes backblingiä? Mä en oo varma, on toi kai. Ootteks te kattanut toistenne skinejä sattumoisin tai jotain? Miks teillä on melkein sama? Jos mä sanoisin, niin mä laittaisin tänkin jatkoon, koska tää backblingi sopii tähän paremmin. Niin, no me vaan. Todii. No niin, nyt näyttää hyvältä. Eli merimies Kampela tuolla pelastusrengas saakeli backblingillä ja sitten sama hakku mulla, eli tällä Patlepäs, mikäli onkaan ilmapallohakku. Mä tykkään suuresti. Tosi kesäinen ja tommonen värikäs. Mitäs mitä Factorio? Joo, kyllä lajattaa. Kyllä, ehdottomasti. Mielikuvitukset on mun mielestä. Tässä on kaikki kuuluu vissiin samaan. No siis Battle Passista toi skini ja backbling on samasta Battle Passista ja hakusta en oo varma. En mäkään hakusta varma. No siis onhan tää ehkä vähän mielikuvitukset on ehkä, mutta on tää mun mielestä silti tosi kesäinen. On se kesäinen, juu, mut se on just siis. Mä sanoisin, että ei varmaan finaaliainesta, mutta kyllä mä sanoisin, että jatkoon pääsee. Joo. Vai? No, se juoksikin sinne. Siit saa ampua sit taas varmaan suoraan, ei siinä mitään kesästä. Joo, siis en ymmärrä miten tää liittyy. Tai no hei, ehkä, nyt mä ymmärrän. Tää on patikoija, Nyt mä ymmärrän. Mä ajattelin eka, tää liittyy millään tavalla kesään, mutta kun mä mietin vähän, tää näyttää joltain partiolaiselta vähän. No ehkä skini voisi olla vielä vähän parempi, mutta siinä on teet niin kuin maalaukset ja tommotteet, niin kuin miten nyt jossain partiossa voisi ehkä tehdä, tommotteet kasvomaalaukset. Niin, se tommonen. Niin, retkeilijä reppu, jep, ja sitten vielä tässä hakussakin on se samaa teemaa, niinku tommosta patikointityyliä. Ei tää ookaan niin huono kuin mä ajattelin. Mites mitä Factorio? Mun mielestä tää on omaperäinen. Mutta voi mennä jatkoon, niin. Niin, no mä en tiedä, voisi toi käytännössä olla finaaliainesta, sitä, no en tiedä, mutta jatkoon kumminkin, mietitään sitä myöhemmin. Todii, mä en oo ennen ikinä nähty tota hakkua. Skini on todella kesäinen, värikäs. Backblingi on hyvä. Ja mä tykkään tosta hakusta. Toi on samaan aikaan kesäinen ja silti se on mielenkiintoinen. Mä en oo koskaan tätä hakkua kenelläkään. Mitäs mitä Factorio? Joo, tää on hyvä kesäinen. Mistä toi hakku on? Se on se semi-uus. Se tuli joku kukas sitten. Siis Item Shopista? Niin. Okei, no kumminkin jatkoa. Joku pääsiäispikaksi. Kyllä. Todii! Viallinen skini. Viallisen skini ukulele backblingillä ja sitten tuolla Kampelan hakulla. Mä en nyt tiedä, vaikka toi on värikäs toi sun skini, mutta ihan kuin se niinku joku toppa, ei toppatakki, mutta toinen pitkähihanen painava villapaita päällä, joka mun mielestä hirveen kesänen oo. Kesäiset värit, mutta ei tää mun mielestä hirveen mikään superkesäinen. No mitäs mitä Factorio? Tää on niinku enemmänkin semmonen ihan semi-OK. Mä sanoisin ykkösestä 10 tai vitonen. Ja sillä ei pääse semifinaaliin pikkunalla. Nyt se tarina. No niin, tarina. Tää on niinku
15-vuotias. Ja tää harrastaa skeittausta. Tää on kesä tässä sushiravintolassa. Ja tää kantaa palkkaa tossa sen lonkalla. 15-vuotias keittää, joka on kesätöissä sushi-ravintolassa, sillä on palkka tuossa noissa rahapusseissa, mitä se kantaa. Suoraan sanottuna, jos olisit ottanut jonkun skeittiteemaisen hakun, niin tässä on ollut paljon parempi. Joku, joka liittyy skeittaukseen tai muuten vaan kesään jollain tavalla, tai johonkin tommoitteeseen meininkiin, niin tässä on ollut paljon parempi, että sä oot vaan niinku skeittaaja. Mut se toi sushi-ravintola-juttu, sit se vähän liian monimutkainen. Se skeittaa ja sillä on sushi-ravintolan se työkalu mukana ja palkat mukana ja näin poispäin, niin vähän ehkä monimutkainen. Mitäs me tää Vaktori? Tarina pilas tänne. Niin. Suoraan sanottuna ilman tarinaa, jos sulla olisi ollut eri hakku, sä olis päässyt jatkoon. En halunnut ottaa tota hakkua, mikä sulla. No, joku muu sitten. Mutta ikävä kyllä nyt hakun puutteesta, ikävä kyllä ei voida päästä jatkoon. NT ja erikoispisteet tosta tarinasta. Kyllä, että joku panostaa. Tätä mä katoin lopussa, että Snorkle Ops ja sitten tää Backblingi on ihan superkesäinen yhdistelmä, tommonen tosi uimatyylinen. Mä tykkään suuresti, mutta sitten toi hakku, mä en ymmärrä. No. Toi hakku on ihan järkyttävää koiran paskaa. No, apilat ja sateenkaari kyllä liittyy kesään, jos mietit. No niin, mutta sitten taas tohon uimateemaa. Niin, no, jep. Mut se. Niin, no en tiedä, mutta mun mielestä Backblingillä ja Skinikompolla jatko. Mitäs mitä sä oot? Joo, jatkoon. Kyllä. Tässä on kyllä aika monta jatkossa. On, hyviä skinejä. Okei. Tää on vähän sama kuin aikaisempi. Tää voisi olla niinku kesäinen skini, mutta mä en ymmärrä tuota toppatakkia tuossa päällä. Mennään. Kuka menee tommonen päällä kesällä? Sehän paahdut ulos. Mutta muuten ihan kesäinen skini sinänsä. Backblingi sopii siihen hyvin. Toi hakku on ihan järkyttävää paskaa. Toi hakku on ihan hirveä. Se sopii väriteemaan. Ja se on ruma. Ja se ei liity kesään millään tavalla. Mitäs mitä Vaktoria? Kyllä kesäinen skini on backblingin sopii, mutta hakku ei kyllä kuulu. Niin, hakku iso miinus. Seri hakulla ja sit legit päästyy jatkoon. Ai se oli Ella. Skini tämmönen perusvarma valinta. Backblingi... Jotenkin toi backbling on ihan hyvä, mutta toi skinin kanssa mä jotenkin tykkään ihan hirveesti. Ja hakku ei mun... No jos pellolta viljaa saa keli katkoa tuolla, niin sillä tavalla kesäinen, mutta... Mä en innostu tästä skinistä. En mä tiedä. Joo, ei jatkoa. Vähän tommonen niinku... Ei... 90, niin vitosen kutosen arvone. No niin. Tässä on Heidi ja tää on kesäfestareitten myyjä. Heidi tekee purkereita ja myy olutta ja patonkia. Okei. Asia selvä. Toi backblingi hyvin kuuluu tohon teemaan, tohon, että se myy juomia ja syötäviä. Ja lisäksi noi sun back, tai siis hakut sopii siihen hyvin. Noi on ihan saakelin hyvä valinta noi hakut. Mä en tiedä, miten mä en itse tajunnut niitä. Ja tää on tosi kesäinen. Niin kun, vaikka sulla ei olisi mitään tarinaakaan, niin tää on silti hyvä. Niinku, ja kesäinen, koska on tämmönen lyhyt hame ja kaikkea, tämmönen kesäteema. Mä tykkään suuresti. Mitäs mieltä Vaktoria? Joo, Ehdottomasti jatkoa. Onko täällä muita? Meillä on aika paljon täältä, tästä pitäis 3 valita. No, mut kyllä tää tästä. Siihen vaan rivi. Jonnekin. Vaikka tohon, missä Minttu on, tai Heidi, niin siihen vaikka. Noniin, kyllä. Sitten vaan rankalla kädellä otetaan tästä pari pois, mitkä meitä ei innosta, sitten tää on paljon helpompaa. Onko tässä joku semmonen, mitä sä ehdottomasti et halua nähdä finaalissa? Mä karsitan toinen näistä samanlaisista kineistä. Niin, no tulkaas te kaksi, niin tulkaas tähän. Katsotaan, kun mulla on parempi backblingi. Eli nää on tismalleen samat skinit ja hakut, mutta eri... Eiku hei, tällä toisella on joku silmälappu. Eiku pukaaks mulla? Näkyykö sulla tässä silmälappu? Eiku nää molemmilla on? Molemmilla on. Niin. Mikä helvetti toi on? Mä tykkään enemmän. Mä annan ääneni tälle kaverille. Mitäs sä sanot? Tai siis tää on mielikuvituksellisempi tää backblingi. Tää on paljon harvinaista. Mä mietin, onko tää oma backblingi tällä oikein puolimmaisella. Niin, no sitten ehdottomasti ei. Sitten ehdottomasti kyllä. Muuten on hyvin hyvä. No niin. Voidaan miettiä lisää.
Eli rankalla kädellä, joku siinä tässä ehdottomasti et halua nähdä finaalissa. Niin kun... Tai patikoija ei, koska tässä on niin kova taso tällä hetkellä, patikoija ei sovi mun mielestä tähän. Niin kun... Siinä on no kun, niin siis... tarina ja mutta, mielestä... Mutta mieti, jos tuo kaveri olisi tullut tänne Ineen ja selittänyt, että hei mä oon partiolainen ja mä niin kun kesällä on partiossa, niin tässä on ollut ihan saakeli hyvä. Mutta en tiedä, no. Niin... Mutta no. Skini ei ole niinku ihan semmonen täydellinen siihen, siellä on sun... No niin, niin se on totta, mut, se on totta. Mutta mä tykkään mitä sä teit, mutta samalla tuon vähän jotenkin jäi jotenkin vajaa. No niin, tiivistäkääs vähän. Kolmeksi pitää ottaa tästä. Joo, ihan suoraan sanottuna nyt Minttu nyt pääsee finaaliin ihan suorilta, eiks vaan? Vai? Joo, Minttu... Todella hyvä skin ja todella hyvä tarina. Mutta näistä viidestä. Tästä mä en tykkää hakusta. Tää on vaan vähän mielikuvitukseton. Ja tää on tota, tää on muuten hyvä skin, mutta tää näyttää vähän jotain 12V pikkutytöltä. Tai niin kuin, you know. Mut, niin, no, mut on se, silti, se on kesäsin skin näistä tän lisäksi. Niin okei, no tää on mielikuvituksen, koska tässä on nää omat backlinkit ja tää. No niin, se on totta alaan se. Mielikuvituksen näistä puutteesta lähit. Mä tykkään näistä neljästä eniten Kampelasta. Se on värikäs, se on kesäinen alusta loppuun, se pistää silmään. Mitä sun mielestä? Mä tykkään snorkelopsista tästä. Mä en tykkää tosta Kampelasta niin hirveästi, mutta... Okei, okay, no sitten... sitä mä täytyy ehkä... No, ehkä sitä mehän voidaan antaa chatinkin äänestää finalistit näistä neljästä, mutta en tiedä. Mut sitten, siis niin. Mun puolesta saa päättää. Kampelo omasta mielestä musta hienoi. Niin munkin mielestä. Päätä vaan, no se. No Kampela pääsee finaaliin. Mä haluun Kampelan finaaliin. Mua harmittaa hirveesti, jos Kampela ei pääse. Ja näistä kolmesta annetaanko chatiin päättää vai haluuks sä päättää? Annetaan chatiin päättää. Okei, okay, no chatti saa päättää, mä tein strafpoolenne. Hetki mennä. Hetki menee, eli chatti, näistä kolmesta pitäisi yksi valita finaali ja te saatte sen päättää. Mä laitan teille strafpoolin. Kuka finaaliin? No niin, mä laitan teille näkyville. Kiitos paljon seuraavasta TTV Salo. No niin, eli kuka finaaliin? Eli mitäs siellä olikaan? Siellä oli mikä toi? No ei nyt merirosva, mutta flamingo hakku. Sitten on Snorkle Ops, niin on uimari, joku tommonen. Ja sitten toi lippispää. Siinä on vaihtoehdot. Improve spam preventio. No niin, tonne vaan äänestämään. Ja arvostaisin, että kaikki käy äänestämässä, ketkä pystyy. Eli flamingo hakku, Snorkle Ops tai lippispää. Mä laitan tää vielä teille näkyviin noin skinit, niin voitte äänestää. Siinä on noin skinit. Saako käydä äänestämässä itseään? Ei me voida tavallaan. Totta kai. Niin, no eipä kukaan sua voi estää, mutta... Rattomatko Jonne? Niin, no, mutta siis jokainen, periaatteessa jokainen pystyy äänestämään itseään, niin se on kaikille yksi ääni. Niin... Siis vitsi, jos täällä Snorkelopsilla olisi ollut eri hakku. Eri hakku, joku uimisteema täällä Snorkelopsilla. Toi hakku, niin mä taisin mun mielestä päästä suoraan finaaliin. Mä en tosta hakusta tykkää. Vähän liian tasasta nää votet. Mä venän vielä puoli minuuttia ja katon sitten. Joo. No niin, 10 sekuntia aikaa mä menen kattoo äänettä. Mä menen kattoo nyt itse. Mennään katsomaan, miten siellä äänestettiin. Eli resultit. Vähiten ääniä sai... Oho, onpas tasasta. Ai, vaan vähän tasasta. Vähiten ääniä sai Snorkelops, 30 ääntä. Toisiksi vähiten ääniä sai lippispää, ei, nyt ne tasottu. Ne tasottu nyt. Niin, eli periaatteessa me pitäis ottaa tästä nyt... Siis nää on niin tasaisia, mutka... Niin. Mä voin tippua, koska Jamsa toivoo, että mä en voita. Vai otetaan kaksi finaalia, me otetaan kaksi tästä finaalia. Eli lippispää ja flamingohakku pääsee finaaliin, koska teillä on tismalleen sama määrä ääniä. Eli siis kuka? Tämä ja tämä. No
Eli snorkelopsi nyt ikävä kyllä oli, jos olisi ollut eri hakkoista päässyt finaaliin. No niin, eli finaaliin pääsi siis ainakin Minttu. Mennätkö asetkin? No niin, saat hoitaa ampumisen sitten. No niin. Sieltä voi ensimmäinen ulostautua. Kyllä, kyllä. No siis... mä tykkään hakusta ja skinistä. Mutta toi backblingi on, vaikka mulla on sama backblingi, niin toi ei vaan sovi tolle skinille mun mielestä. Skinille, me ammuttiin aikaisemmin tää sama. Niin joo, anna mennä vaan. Backblingi... meillä on niin korkea taso. Backblingin takia se sovi tolle skinille yhtään. Äijä, kolme kutia meni. No niin. Okei, skini on päivän parhaita. Tykkään skinistä aivan saakelisti. Backblingi on perus tylsä tolle skinille. Mä tiedän, että mulla on samas backblingi, mutta se sopii tälle mun mielestä paljon paremmin kuin tämmönen hippi, joka on muusikko. Tolle toi backblingi on vähän niinku siinä ja siinä. Toi hakku... näytäs vähän hakkua. Toi hakku on ihan hirvittävää paskaa. Mut en mä tiedä, kyllä mä ottaisin tän jatkoon. Mene silti. Joo. Okei. Mä en ole rasisti millään tavalla, mutta tää kaveri näyttää siltä, että eka käy skeittaamassa kavereiden kanssa, että tää lähtee sorkkaraudan kanssa ryöstelemään kauppoja. Herra perunalle kolme. Jamsa! Kiitos todella paljon Jamsa, 1337... 9 kuukauden resukissa. Suoraan sanottuna siellä olisi ollut se hielonkin, niinku normi sorkkarauta, eikä tämmönen, niinku, tämmönen pinkki, mikä niinku periaatteessa sovi tähän skinille. Nee, ei kyllä, ei kyllä. Mä en oikein innosti. Jamsa, kiitos todella paljon 9 kuukaudesta. Hyvää päivää herra perunalle. Hyvää päivää vaan Jamsa. Laitatko sydän chattiin Jamsalle? Kiitos todella paljon Jamsa. No niin, nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Mä toivoinkin, että me nähdään jollain tää skini tässä kesäskinikilpailussa. Yksi parhaita skinejä onko päivänä. Backblingi, mä en tiedä, että onko se ton skinin oma, mutta se on silti mutta... ihan saa... niin, ei tohon, on, tohon ei ole parempaa backblingiä. Mä en keksi mitään mä parempaa backblingiä. Mä voin antaa tästä yhden plussan vielä, tästä hirveen monta mieskiniä on niinku ollut. Niin... ei oo, ei oo. Mä vielä, ja mä vielä toivoisin, että hakku olisi jotenkin kala, tai siis niinku meriteemainen. Esim. Se haihakku tai joku muu, tai joku onkivapa tai joku tämmönen. Mutta muuten ihan heittämällä jatko, ihan heittämällä. Kiitos paljon Jamsa. Kiitos todella paljon Jamsa supista. Seuraava. Tää näyttää nukkumatilta ton hakun kanssa. Ehkä me on finaalissa jo tämmönen. On, on ja sillä on parempi backlink ja hakku. Niin, niin en tiedä, en tykkää yhtään. Tää hakku on ihan järjetön. Ihan järjetön toi hakku. Dodi. No niin, nyt alkaa olemaan vähän parempaan suuntaan. Eli golfari skini. Golfariskini ja sitten toi backblingi ei sovi se, vaikka se onkin kesäteemainen toi saakeliin. Hei, äläs nyt uhkaile meidän noita kilpailijoita. Mä hei. Testaan mun aimas sitten, että toimiiko se. Nyt tappi pyllyy. Backblingi on kesäteemana, mutta se ei sovi tohon sun golfteemaan millään tavalla. Toi sun hakku sopii tohon skinin väriin ja se on kesäteemainen, mutta backblingi on tosi huono. Ilman backblingiä tais 1000 kertaa parempi, mutta kyllä tänne mun mielestä jatkoon voi mennä, mutta ei kyllä finaaliin pääse millään. ei. No, nyt on hyvä. Taas. Mä tykkään. No, mä en... koska kun sanotaan, no. Että kesäteemainen, niin kaikki on silleen, että ranta. Ranta tai joku no. Tämmönen. Ja sitten joku on silleen, että hei, mulla tulee mieleen patikointi ja retkeily ja tämmönen tästä kesästä. Ja se on hyvä, että saada vähän vaihtelua niin skinikilpailuun. Luotiliivit ja kaikki päällä tässä, mutta tää niinku niin. Huomioikaa, että täällä on kuitenkin hihato ja sit tommonen kesän hattu. Niin, mä tykkään Jalottain tästä. Hattu. Mä tykkään, oho, mä tykkään. Sama toi reppu ja... siis mä tykkään tästä suuresti. Hakkaa puita mettään siis... kaverin kanssa kaksi kirvestä ja... vaikka Vaktori ei tykkää tästä, mä tykkään tästä suuresti. Toi on ehkä, no. Ehkä joo, vois olla vielä se metsämieshakku, se paskan peitossa oleva kirves olisi tohon vielä parempi. Mutta mä tykkään paljon, mä tykkään paljon. Mun mielestä kyllä... joo. Kyllä, no, kyllä. Sinne vaan. Mun täytyy nyt olla Vaktorin kanssa eri mieltä. Silloin oli joku luotiliivit kaikki. No, sulla on kuule tappi pyllyssä. No niin! Mä tuun mun kaveri synttäreille. Joo, tää, mä ajattelin just sanoa, että tää näyttää bilehileiltä. Nyt on hyvä. Nyt on tosi hyvä. Nyt on tosi hyvä. Hakku sopii todella hyvin tuohon bileteemaan. Sekä backflingi sopii tosi hyvin tuohon bileteemaan. Tää näyttää just jotain synttärisankarilta tai joltain juhlijalta. Mites mitä Vaktori on? Jatko. Joo, ihan ehdottomasti jatko. Tosi hyvä, tosi hyvä.
Onks tää nyt joku DJ? Tää tota no niin, kesäfestarilla oleva DJ. Sä taisit just viedä sen idean sitä yhdeltä toiselta kaverilta, tai sitä rumeimman versio. Eiks tää ollu sama? Ei. Se oli ihan eri kuulonen se kaveri, joka oli ensimmäinen kesä DJ, ja sillä oli eri skini vielä tästä. Kuka oli se alkuperäinen kesä DJ? Se oli minä, mutta mä vaihoisin, kun kuulostit, että sä et oikein tykännyt siitä. Joo, tää on siitä suora kopio. Ja tää on, toi backflingi on ihan hirvittävä. Ehdottomasti ei. Hakku ja skini on hyvä, mutta sä veit ton yhden kaverin idean vaan ja teet sitä huonon. Toi backflingi on ihan järjetö. Mun mielestä voi ampua kyllä. Entele. Tein 34 elämää kevään. Mähän sanoin, ettei ollut alkuperäinen kesäfestari itse. Joo, ei ollut. En mä kuunnellut, mitä se sanoo. Oi vitsi, siis... Toi backblingi ja toi skini sopii aivan täydellisesti yhteen, aivan täydellisesti. Jos sulla olisi joku meriteemainen hakku, esim. Se mikä mulla on, se hai-hakku tai joku muu, niin tää olisi legit suoraan finaalissa. Toi hakku on aivan täyttä paskaa, vaikka sopiikin väriteemaan. Mä tykkään todella paljon skinistä ja backblingistä. Entäs Vaktori? Joo, toi on hyvä. Jatkoon vaan. Joo. Niin, eri hakulaiset on ollut suoraan finaalissa, mutta pääset sä jatkoon silti. Todii. Sun jouluhakkus. Niin, kun mä katon, siis tähän on joulu backblingi tai jostain. Ei kun eikä, en mä tiedä, mulla tulee mieleen. Siis on 4 battle passistissiin. Niin, mulla tulee mieleen tosta joulutosta hakusta. Se on samalla kesänä ja samalla ei. Mutta vaikka olisi mikä hakku, niin mä en innostu tästä. Tää on tämmönen niinku 1-10, mä otaisin tälle 4. Niinku skeittariteemanen, siis mutta sitten... Niin, skeittariteemanen tommonen laulu. Mut sitten toi hakku ei sovi siihen millään niin tavalla. Niin, väritön. Niin, väritön ja vähän tommonen tylsä. Backblingistä plussaa. Kuka et käyttänyt backblingiä tänään, mutta se ei liity tuohon sun skiniin millään tavalla. Toi sun skini ei oo millään tavalla meriteemanen. Sulla niinku backbling on meriteemainen. Skini on lenkkeilijä. Niin, skini on lenkkeilijä. Pikkaset on niinku grillaaja ja no niin. Sit on meriteemainen backbling. Ja just mä olin sanomassa, niinku tässä on meri, grillaus ja lenkkeily sama. Siinä on liikaa. Ja liikaa on liikaa. Ei kyllä. NT. Jaha, siellä tulee joku koronapotilas. Backblingi ja hakku sopii hyvin yhteen, mutta sun skini ei mun mielestä niinkun... Mä en vaan innostu. Toi skini on tylsä. Toi skini... Mä en vaan innostu. Mitä mieltä Vaktori on? Mä en vaan jotenkin... Kuka tää on? Siis niinku... Onks tää perunakingi tai jotain? En minä tiedä. Somatsine. Ai Somatsine, okei. Okay. Kuulostaa perunakingiltä. Mä en tykkää. Mut ei on... Ei, tää on... Saat nyt päättää, Vaktori. Mun mielestä on tylsä. Ei jatkoa. Meni jakois. No niin, nyt saat sun täytyy kyllä avautua meille, jos sä haluut, että no, ymmärretään. Mä olen puu, joka se on saanut kesäksi lehdet ja se on puun kaatu kirves. Puu, joka kaataa muita puita. Aika brutaalia. Jos sä olisit joku hippi, tiedätkö, semmonen puuhippi, niin tais parempi. Nyt sä oot puu, joka kaataa muita puita. Mutta silti toi backblingi sopii tohon hyvin. Ja kyllähän toi hakkukin tohon sopii paremmaan puutteessa. Mutta jos sulla olisi eri hakku ja sä olisit enemmänkin joku hippi tai joku, mä tykkäisin ehkä vähän enemmän, mutta mä tykkään silti. Mitäs mitä Vaktoria? Tässä on käytetty niinku mielikuvitus. Tässä puhutaan mielikuvituksen käytöstä. Tässä pitää antaa oikeesti niinku kyllä täydet pisteet. Joo, ihan ok. Kyllä. Joo, jatkoon vaan. No niin, tehkääs rivi. Mulla on tässä... Pari lempparia, mutta katsotaan, onko se samaa mieltä. Mikä pari lempparia? Jos suoraan sanottuna, mulla on 2 skiniä tästä, mitkä mä haluaisin ehdottomasti nähdä finaalissa. Mä tiedän 2, mitkä sä haluat nähdä finaalissa. No, mitkä? Tai siis mä veikkaan. Että se on tää toinen partio, tai siis ei, tää ei. Partiotyyppi. Ja sit on tyyliin tää mies uimari. Siis jos mä olisin saanut valita 2 finaaliin, niin Tete ja tää synttärisankari, tää juhlia, niin. Ois mun mielestä niinku... Mies voi ainakin mennä, koska... No niin, Tete. Kuinka monessa skinikisassa sä näet niinku ylipäätänsä niinku miehiä? Niin, toi skini on ihan... Siitä pisteet, toi skini on ihan täydellinen. Tete voi tulla tänne meidän kanssa, saa päästä finaaliin.
Ja kyllä toi synttärityyppikin voi tosta. Niin, siis jos tää synttärisankaria tota ei pääse jatkoon, niin se vituttaisi. Meillä on ihan täynnä. Toi backflingi ja hakku sopii tohon teemaan ihan täydellisesti. Tää näistä viidestä. Mä tiedän, että nyt tulee eri... Sit tää on se, mistä sä tykäsit, tää oranssi. Joo, tästä toi hakku on ihan hirveä. Toi hakku ja backflingi, niin joo, hakku varsinkin, niin ei. Sitten seuraava. Mun mielestä tässä oli varmaan päivän parhaita backflingi ja skinikompoja. Ihan täydellinen, en tykkää hakusta yhtään mun mielestä. Mitä sä oot? En mä enkä tykkää tosta alueesta niinku kesänä. Niin, ja jos sä oot niinku tommonen pelastaja, tiedätkö, sä pelastat ihmisiä ammatiksi, niin miksi sä oot tommonen saatanan tappohakku, jolla teurastaa haita? Niin, siis näistä on, kolmesta, siis ihan oikeesti... Tää on omalaatuinen ja sit tää on omalaatuinen ja sit tää on tämmönen aika perus tämmönen. Joo, sen perus varmaan voi ampua. Perus varmaan sen pinkin voi ampua, se on vaan tylsä. Mä haluisin nähdä nää molemmat finaalissa. Mitä sä oot? Tulis 8 pelaajan finaali. 8 pelaajan finaali. Mutta nää on molemmat... Niin, mun mielestä molemmat on todella todella mielikuvituksellisia. Mä oon aina sanonut, että skinikilpailussa mielikuvituksen käytöstä saa aina roimasti pisteitä. Ja näissä mun mielestä molemmissa käy niinku täydet pisteet. Ja sopiks nyt molemmat finaali? Joo, sopii. No niin. 8 finaalissa, että siitä pitää valita. No siitä pitää sitten karsia. Eli... Me ratkaisemme teidän nimiä ylös, eli ainakin Tete, onko se nimi Aito Tete vai eikö Midoriktua? Midoriktua. Haluatko ampua? Sä voit hoitaa, se on niin hyvä aimi. Noniin, pahoittelemme tätä henkilöä, hän ei ole kesäteemainen, mutta tuota, hän edustaa nyt vähän tämmöstä jääteemaa, talviteemaa. No niin. Tuomari, kun tuomarit on yhtä jäisiä aina, niin... Se on kyllä. Suomen juhannus. Suoraan sanottuna tässä on kaksi skiniä, mitä mä en haluaisi... Tai siis mitkä on vähän tylsiä, mun mielestä. No, niin kuin verrattuna muihin. Mun mielestä vähän tylsiä on tämä ja Suvi. Mun mielestä vähän tylsähköjä. Unlucky mate. Ja mitä sä oot? Joo. On ne tylsimpiä muihin verrattuna. Niin, ikävä kyllä, ne on vaan tyyli. Periaatteessa niinku about samanlaisia, mutta verrattunomaisia niin, jotain. Niin, ne on... Laistakaapa vaikka kakka. Se ei johdu siitä, että sä olet sinä, vaan no, se on vaan tylsä verrattuna. Sä pääsit se finaaliin. Se ei pääse mua jatkoon. Niin, mutta syy on ehkä sussa eikä musta. Mä kerrankin sain ampua Suviin. Niin. Sano Suvi, okei Suvi, sano meille yksi hyvä syy, miksi mä en haluaisi päästä mun kiilattua finaaliin. Mikä on mun syy, että mä haluan päästä sua finaaliin, että sä suutut mulle? Tää hukkuu sinne taakse sitten. Kos sä oot tommonen. Siis ihan... Kaikki kertoo meille hyvät tarinat ensin. Niin, pahoita. Niin, hei nyt jääprinsessa voltaan puihaa just pään irti, jos se vielä tulee tohon potopomppaamaan. Nyt perkele Arre Arkko, nyt pysy täällä. No, täällä. Alla. No niin. Niin, tarinaa, jos on tarinaa, niin voi kertoa, mutta kaikilla ei varmaan mikrofonia, niin mä en tiedä, onko se ihan tasa... Mä en tiedä, onko se sitten tasasta, jos kaikki voi kertoa tarinaa. Mut se olisi kyllä kiva. Saa kertoa, jos haluu. Niin, saa kertoa tarinaa, jos haluaa. Aloitaanko me Mintusta? Joo, voidaan aloittaa. Elikkä Heidi, kaikkien parhaimpien festareitten kesätyttö, tekee burgerit ja kaataa oluet ja tarjoaa patokit siihen kylkeen. Tää on kyllä tosi hyvä. Tää on kyllä tosi hyvä. Toi tarina vielä korostaa. Tää on tosi hyvä. Toi on niin hyvin rakennettu skini, että vaikka sä oot kertoa tuota tarinaa, niin toi silti kertoo toi itse skini sen. Mun mielestä on todella, todella hyvä. No niin, sitten Kampela. Haluatko sä kertoa itsestäsi, onko sulla mikrofonia? Mä oon Tani Kalle Kampela ja seilailin tämmöisellä yksisarvisella tuolla vesillä ja merirosva. Okei. Tykkään tarinasta. On tosi värikäs, sitä plussaa. Jees, sitten Partiolainen. Onko sulla mikrofonia? Eli tää on tota, tää on menossa semmoseen sademetsään tota retkelle, niin sen takia täällä on nää jykyvät kirveet. Sademetsään? Eiks sademetsässä yleensä on viidakko veitsi? Eiks toi kirveessä enemmänkin ehkä tämmönen pohjoismainen juttu? Tää on kato Suomesta kotoisin, niin tää ei vielä tiedä semmoista. Okei. Ihan jees tarina, okei. Onks synttärisankarilla mikrofoni, onko mitään tarina? Se on kiireinen, täplää tota sen puhelinta. Mä sain just viesti, että Kyllikillä on synttäri, voiks mä mennä? No jos sä oot lähtee kesken finaalin, niin... Hoitetaan tää nyt nopeasti.
No. Onks metsä, niin. No, metsämies voi kertoa, tai metsänainen vielä itsestä. On tullut kesä ja mä oon saanut lehdet ja mä kaadan muita puita. Niin, tää on tosi brutaalia. Miettikää puu. Niin, miettikää puu, joka kaadaan. Metsän ainoa puu. Niin, metsän ainoa puu. Aika brutaalia. Ja sitten oli vielä Tete. Ja tää on Pete pelastaja, joka tykkää, joka pelastaa ihmisiä ja taittelee ilmapalloeläimiä. Okei, niin siis toi ilmapalloeläin kertoo sun vapaa-ajan harrastuksista siis. Ei, vaan se puhutaan, meinaa tuota hakkua. Että se, mä puhunkin hakusta, että siis vapaa-ajalla on se täyttämättä ilmapalloja vai? Ei. Okei. No tota, jos me laitetaan kuudelle eri henkilöt kaikki saa äänestää, niin onko se liikaa? Vai pitääks meidän karsia tästä? Mä pitää kaksi ainakin karsia. No mistä sä et tykkää? No niin. No siis ihan mä, suoraan sä... Mä en ymmärrä tota puun juttu edelleenkään. Niinku siis, sehän luo olla metsän ainoa puu. Eikö se oo sit yksinäinen puu? Sä et vaan ymmärrä mua. Siis suoraan sanottuna, jos sä olisit rakentanut jonkun puuhippiteeman tohon ympärille, sä olisit varmaan päässyt vielä pidemmälle. Mutta on tosi mielikuvituksesta täyskymppi. Mielikuvitusta käytetty todella paljon. Jos sä käytät yhtä paljon mielikuvista jatkossa, niin sä pääset aina finaaliin, jos käytät nousi paljon mielikuvitusta. Ja tällä kertaa voi brutaalilta puuta vampu pään irti. Nyt on aika lähteä puu. Nyt on aika ikävä kyllä pikkunalle lopettaa päiväsi. Tää on kyllä niinku, toi puukiskin on semmonen, että sillä voi voittaa niinku rumimman skinikin santaa. Niin, se on aika monipuolinen. Ja sitten suoraan sanottuna, kun mä näin tän skinin, mä ajattelin, että tää on just semmonen joku tämmönen, en mä tiedä, joku partiolainen, mä odotin, että tarina olisi kertonut jotain partiosta tai jotain, mutta sitten se viidakko on noiden kirveiden kanssa, mä oikein tiiä. Sademetsää, partioimaan sademetsää. Niin. Mutta onks sademetsässä partiota? Onks joku Brasilian sademetsäpartio? Sielläkö sä? Tota, en mä tiedä. Ei, mut se on vaan menossa eräjormaille onkin keskelle mettää. Mun mielestä on omistautunut tähän eräilyyn. Voidaan ampua se pois. Niin, mun mielestä se on siinä ja siinä, mutta mun mielestä nää vähän jää varjoon. Yksi tästä on pakkokarsia, tässä ketään muuta ketä mä haluaisin eliminoida. Se on nyt tällä kertaa HP siinä. Mielikuvituksen käytöstä 10+. Mielikuvituksen käytöstä ihan täydet pisteet. Mutta joo, eli tässä on finalisti. Taisin niinku nyt nää top 4, josta chatti saa päättää, eiks vaan? Tässä ketään mistä voi karsia. Vai onko? Ei legit voi. Eli tässä oli siis, no en mä jaksa käynyt, nyt kuulitte noi tarinat itse, niin se menee. Eli joo, mä laitan tolle strafpoolin, saatte äänestää. Eli kuka on teidän mielestä kesäisin skini? Tai niinku, mikä kesäteemainen skini? Paras kesäteemainen skini. Hetki pieni. Strafpool. Vitsi kun oikeesti tää on, no, nyt oli tosi hyvä finaali, kun kaikki kertoi toi tarinan. Tosi hyvä. Kuka oli paras kesäskini? Elikäs... Heidi, mikä se olikaan, toi festarityttö. Mm-hmm. Festarityttö. Sitten oli toi Merirosvo Kampela. Ei saatana. Kuka oli paras kesäskini? No niin joo, sori kun kestää. Eli Heidi Festarityttö, sitten toi Merirosvo Kampela, sitten oli toi synttäri, oliko se synttärisankarit, synttärijuhlia tai joku? Synttärijuhlia, se oli just menossa sinne synttäriin. Synttärijuhlia, ja sitten oli toi meripelastaja. Meripelastaja, noin. Eli kaikki, ketkä pystyy, niin käykää antamassa äänenne. Tossa on strafpooli. Eli kuka teidän mielestä oli kesäskinikilpailun voittaja? Antakaa rehellinen mielipiteenne, ja voittaja saa Vaktorilta Patlepassin, kakkos- ja kolmos siellä olevat saa tuolta Aarrearkulta giftisupit. Giftisupit. Nyt on kyllä hyvät palkinnot tällä kertaa. Onko Aarrearkku missä? Täällä alhaalla. Aha, tuus tänne nyt meidän kanssa. Kunhan pysyt nyt täällä meidän puolella, etkä meitä tonne arvostellaan. Täällä voi olla ihan vapaasti. No niin. Tapa tuosta. Mä haluun äänestää. Sä
Saatte vielä puoli minuuttia aikaa äänestää. Eli tää on Heidi, festarityttö, sitten on Merirosvokan pelaa, synttärijuhlia ja meripelastaa, joka vapaa-ajallaan täyttelee, puhatelee ilmapalloa ja vääntelee niistä tomteita hakkuja ja muutakin juttuja. Vitsi. Ja jos mulle tulee kakkos tai kolmossia, niin mä voin lahjoittaa sen supauksesta jollekin toiselle, kun mullahan on jo. Pentele. Mä veikkaan, että niin ja Tetelläkin on, vaan kun onko? En ei ole minun. No niin, Tete! Miten se? Elikkä siinä on niinku molemmat kellä ei oo subia. Kyllä kellä ei subia vissiin. No niin, mennäs kattomaan äänet. Ei oo palkka vielä tullut. Eli resultit. Vähiten ääniä sai synttärijuhlia 8 ääntä. 7 ääntä pahoittelut. Toiseksi vähiten ääniä sai Merirosvo Kampela 15 ääntä. Toiseksi hyvää päivää, Mikkis, olet mun nimi, striimaaja, sydän. Kiitos tällä tavalla, Miksu, mä loin ihan just. Meripelastaja sai toiseksi eniten ääniä, 26 ääntä, ja ylivoimainen voittaja on Heidi Festari-tyttö, ja mä oon aivan samaa mieltä, Eli Minttu voittaa tällä kertaa, ja toi Vaktori tarjoaa sulle Battle Passin. Oi, kiitos. Mahtavaa. Mä olin ihan samaa mieltä. Huomenna, ettei tuvi vuoden mittaista mustaa aukkaa. Niin. Mikä oli Vaktori lemppariskini? Mä tykkäsin tosta Tetenskinistä ja... No se on kyllä hyvä. Mutta... Koska se on niinku ainoa mieskini, mitä näissä kisoissa oikein näkyy. No se on totta, mutta Mintulla oli niin hyvä tarina, että mä olin kyllä chatin kanssa samalla tällä kertaa. Eli voittaja on Minttu, kakkosijalle tuli... mun täytyy luntata. Kakkosijalle tuli Meripelastaja Tete ja kolmosijalle tuli Merirosvo Kampela. Eli Tete ja sitten toi Odo. Onks sä Odo Subi? Oot. En oo tällä hetkellä. Eli Odo ja... Tete, niin tämä herrasmies laittaa teille supit chatti, jos kerrotte hänelle nimimerkkinne. Ja voittaja on siis Minttu, eli Heidiskini, joka saa huomenna Battle Passin Vaktorilta. Kiitos paljon Vaktorille ja Aarearkulle, että sponsoroi turnauksen. Tämä oli yksi parhaita skinikilpailuja tähän mennessä ollut. Siis oikeesti chatti, ottakaa Mintusta esimerkkiä, jos saatte pärjätä finaalissa. Tässä on käytetty mielikuvitusta. Minttu kertoi itsestään hyvän tarinan. Ja tämä on aivan virheetön skini. Niin kuin mä en olisi ikinä voinut tehdä noin hyvää skiniä, vaikka mulla on varmaan vielä enemmän skiniä kuin Mintulla. Ottakaa Mintusta esimerkkiä, jos saatte pärjätä finaalissa. Nyt Vaktori kuuluu kaikki läpi.